Tervehdys! Jarmika Oy on tunnetusti ollut raskaan kaluston käyttäjien toimittajana ja me ollaan haluttu nyt lanseerata työkaluvaunu, mikä on suunnattu pelkästään sinne raskaan kaluston tarpeisiin, eli ketkä kaivinkoneiden, kuorma-autojen, isojen laitteiden kanssa pelaa. Tämä tuote on kehitetty monen vuoden kuuntelun tuloksena, eli se mitä asiakkaat on meiltä kysellyt, että löytyykö. Yleinen ongelma on työkaluvaunussa, että on olemassa vain pieniä kokoja ja se tahtoo rajoittaa sitä käyttöä siellä raskaassa kalustossa. Ja sitä varten me ollaan nyt luotu meidän uniikki tuote, tällainen iso vaunukokonaisuus, missä olisi myös näitä vähän isompia kokoja sitten matkassa. Eli jos katsotaan vaunun sisältöä, niin täällä sisällä on ensimmäisenä 2 kokoa hylsysarjat. Siellä on varttituumainen, 3, 8 ja puolituumainen. Puolituumainen hylsysarja menee 36 milliseen asti, eli jos jotain öljynsuodatinta tai muuta tarvii avata, niin sen pystyy tuolla puolituumaisella myös vääntämään, kun yleensä on ahtaita paikkoja. Tykätty asia on ollut myös tämmöinen 50-senttinen yksittäinen jatkovarsi, mikä löytyy, eli ei tarvitse tehdä jatkoja, jotka jo sitten äkkiä väliä ja katkeilee ahtaisiin paikkoihin, eli toi on ollut hyvä juttu. Työkalut on muutenkin tämmöisessä EVA-pohjassa, eli helposti näkee, jos joku siitä puuttuu, niin pysyy tavarat järjestyksessä ja tavallaan pystyy katsoa, että mihinkään moottorisekaan ei ole jäänyt työkalu pyöriin. Eli täällä on punaiseksi jyrsitty tää pohja, niin silloin aina näkee, jos jotain puuttuu. Seuraavat laatikot on tässä sitten niin, että täällä tulee 3/4 tuuman hylsysarja. Tää menee sitten jo 50 milliseen asti, eli ollaan jo ihan hyvän kokoisessa mutterikoossa. Tässä sarjassa on myöskin tuumaset koot matkassa, eli tässä on tuumaset sekä milliset. Iso räikkä, tää on hyvin tiheällä hammastuksella, eli ei tarvii isoa liikettä, että päästään vääntämään. Ja sitten tulee tommonen peruslajitelma pihti, ja siinä on ihan perus kärkipihdet, papukaijat, lukkorengaspihdit on avaavat ja sulkevat ja muutamat lukkopihdit sitten korjaushitsaushommiin. Seuraava laatikkopari on sitten kiintolenkkitavaraa. 5 puolikkaasta 38 milliseen on täällä löytyy kiintolenkit ja tässä takana olevassa seinässä on sitten vielä isot koot, eli 41 millinen, 46 millinen, 50 ja 55 millinen. Se mikä täältä löytyy myöskin on lenkkiräikät, eli nämä on meillä 27 milliseen asti. Nämä on meillä kestänyt hyvin vääntöä ja sitten avaimet ei ole täältä räikkäpäältään kauhean kohlon kokoisia paksuja, eli mahtuu ahtaisiin paikkoihin. Muuten mitä tässä sarjassa, niin 32 milliseen asti on taivutetut avaimet ja sitten on nämä ihan perustuolta kiintopäällä molemmin päin, niin nämä on sitten 3/2 asti lähtien 6 millistä. Seuraava laatikkopari on sitten meisselitavaraa. Meidän meisseleissä, mikä oikeastaan on merkille pantavaa, niin rungot on sillä lailla kuin perinteinenkin meisseli, mutta tämä kahva on prässivalettu tähän runkoonsa. Eli ennen oli rungossa aina semmoiset siivekkeet, millä pysytään paketti kasassa, niin nämä on nyt prässätty kahvat, eli jos nämä saa vähän öljyä tai muuta hydraalinestettä tai jarrunestettä jotain, niin nämä ei lähde pyörimään niin sanotusti tyhjää nämä kahvat, eli laadukkaat meisselit. Niistä löytyy reilusti eri kokoja ja täällä tulee myöskin niin sanotut läpilyötävät mustaa tavaraa, tonne saa antaa masaraa, eli jumittuneelle ruuville hyvä apuväline. Mukana on myöskin, tässä on 1000 voltilta suojatut, jos mennään johonkin sähköjuttuihin käsiksi, niin saa suojaa siihen ja sitten täällä on elektroniikka, pienet ruuparit sitten vielä, jos tehdään jotain siellä sähköpuolella korjuussa. Seuraava pari on sitten tosi laaja sarja torksia, kuusiokoloa. Ja näissä on nimenomaan nyt löytyy sitten niin, että täällä on naaraspuolista, on sitä missä on reikä päässä, tiheällä hammastuksella, harvalla hammastuksella ja sitten ihan perinteistä torksia. Ja nämä on kaikki näillä hylsykärjillä, eli saa suoraan räikkään kiinni, että on helppo käyttää ja saa tukevasti väännettyä. Toinen laatikko, ihan perinteiset kuusiokolot, torksit,
Ja sitten on vielä tää niin sanottu L-avain, mistä itse ainakin tykkään. Tässä on niin sanottu pallokärki, eli saa vähän pienestä kulmastakin vääntää. Toimii hyvin. Ja täällä on myöskin momenttiavain, että saa vetää tarvittaessa momenttiin muttereita. Ja sitten on magneettipeili, suurennuslasi. Sitten alimmaiset laatikot. Löytyy mustaa tavaraa, eli täällä on 8 millistä 46 milliseen asti 3/8 puoli tuumaa ja 3/4 tuuman karalla mustat hylsyt, eli saa koneella ampua sitten huolettaan. Ja itse tästä vaunun päällä on sitten tämmönen reikälävyseinä. Mukaan tulee koukkusarja, jolla saadaan nämä näkyvät työkalut tähän. Mitä on tässä päällä, niin meillä on vielä tuumainen hylsysarja. Eli täällä tulee hylsyt jo sitten 80 milliin saakka. Eli nyt tässä paketissa hylsykoot menee 4 millistä 80 milliin. Eli kerrankin nyt tosiaan ollaan niin, että ne ei lopu siihen 3/2 ne työkalut, mitä vaunusta löytyy. Tuumaisen sarjan mukana tulee järeät räikät tähän varret. Vääntövarret, millä kestää sitten väännellä, eli tulee kaikki varusteet tähän sarjaan tässä. Mitä seinällä on vielä on 3 kokoa kunnolliset Nipexin siirtoleukapihdit, 600 millinen jakoavain, pieni pajavasara, säilytyslokero, tää on magneetilla eli voi ottaa pois ja laittaa muuallekin. Sitten tulee 150 leuoilla ruuvipenkki, mihin saa kiinnittää tavaroita, ja tää pöytälevy toimii myös niinku työtasona, ja tää on puuta, tämä tuplapuuta tää levy, joka on myös vaihdettavissa, jos se kuluu. Sivussa täällä meillä oli vielä yksi magneettikiinnitteinen, eli spraypulloille teline saa aerosolit kärryn sivuun kätevästi. Kaikilla työkaluilla ilman aikarajaa takuu, eli jos jotain menee rikki, niin homma toimii niin, että meille puhelinsoitto, niin se on käytännössä 2-3 arkipäivää, niin me toimitetaan teille uusi työkalu tilalle. Ja jos täällä sattuu sitä, että jotain hukkuu, niin minkä tahansa yksittäisen osan pystyy meidän kautta tilaamaan niin, että toimitetaan se yksittäinenkin osa, eli ei vaadi aina ison sarjan ostamista, että saadaan homma pysymään ryhdissä. Siinäpä siis. Ammattimiehille kovaan käyttöön on nyt vihdoinkin olemassa kunnon paketti, ja Jarmikan kautta näitä nyt olisi sitten saatavilla, niin ei muuta kuin tervetuloa ostoksille ja nähdään messuilla ja myyjien kanssa, niin jatketaan hommia niin kuin normaalistikin. Kiitoksia.